Annetaan Pekalle puheenvuoro, ole hyvä. No niin, kiitoksia ja hyvää lauantai-iltapäivää kaikille. On todella kiva olla täällä Kipinän kyläjuhlassa. Ja itse asiassa en ollut tänä vuonna kyllä soutamassa ihan alusta asti. On monena vuonna ollut Iijoki-soudussa niin, että on lähtenyt sieltä alkupäästä ja ollut päivän pari mukana. Mutta tämä oli nyt ensimmäinen kerta, kun oli mahdollisuus laskea toi Kipinän koski. Et siitä olen kuullut vain legendoja ja yleensä ne legendat on ollut semmoisia, että on laskettu pää alaspäin kajakilla tai saatu vene täyteen vettä ja pelastauduttu rantaan, mutta tällä kertaa meni nyt nämä laskut vähän paremmin. Äsken tehtiin pientä rahanpesua, kun vitosen märällä setelillä ostin arpoja ja sen verran siinä koskessa kuitenkin taskut kastui, että setelitkin on märkinä, mutta muuten tultiin ilman vammoja alas ja vissiin tuli muutkin venekunnat ja muutkin kajakit ja kanootit siitä tänään alas. Mä huomasin, että kun olin tänä aamuna vasta liittynyt tähän soutuporukkaan, niin oli numero 134 mulle ja tämä oli vissiin niitä isoimpia numeroita, että sen verran on tänä vuonna ollut soutajia Iijoki-soudussa mukana. Ja muistanko oikein, että soutua järjestettiin 37. kerran tänä vuonna ja täällä on ihmisiä, jotka on ollut alusta asti mukana ja jotka on ollut melkein kaikissa tai kaikissa souduissa mukana, aivan uskomaton saavutus ja itselleni on Iijoki-soutuporukka tullut niin kuin monena vuonna tutuksi ja tuolla tietysti Hautasaarella on usein muisteltu sitten niitä, jotka on jo poismenneitä tästä porukasta, jotka on tämän ollut alusta asti mukana ja tämän tärkeän suojelusoudun aloittaneet. Minkä takia nämä virtavedet ja Iijoki ja Iijoen säilyminen vapaana on tärkeää, niin tänä päivänä luonto ja luonnon monimuotoisuus on yhä enemmän arvostettu asia ja kun eilen oli mahdollisuus istua kaikkien EU-komissaarien kanssa Helsingissä, eli nyt kun Suomella alkoi tämä EU-puheenjohtajuuskausi, ja komissaarit kysyivät, että mikä on Suomelle niin kuin tyypillistä ja ominaista, niin kyllähän se luonto ja luontoarvot siinä ensimmäisenä nousi esiin, ja heillekin kerroin, että on huomenna menossa Jokisoutuun Iijoelle, ja pitivät sitä kovin eksoottisena, että meillä tämmöisiä tapahtumia järjestetään, ja että meillä tavalliset ihmiset arvostaa luontoa ja ympäristöä näin paljon. Ja tiedän, että täällä joku aika sitten oli tuo elokuvaohjaaja tai näyttelijä Jasper Pääkkönen liikkeellä tämmöisen Damn Nation leffaporukan kanssa. He tapasivat mua myöskin tuolla Helsingissä ja tekevät tämmöistä dokumenttia Suomen virtavesistä ja siitä, miten saataisiin kala nousemaan nyt sitten niihinkin vesistöihin ja niitäkin jokia pitkin, joissa tällä hetkellä sitten ne törmää esteisiin eikä toimivia kalateitä ole. Ja tämä on tietysti hirveän tärkeä tavoite tästä eteenpäin ja meidän pitäisi niin kuin itse osata näitä virtavesiä arvostaa. Ja siinä mielessä minusta Iijokiset on aina ollut hyvin esimerkillisiä, että se porukka, joka on alun perin lähtenyt liikkeelle tämän joen puolesta ja virtavesien puolesta on ollut tehnyt todella uraauurtavaa työtä silloin, kun tämä homma on lähtenyt. Nyt vasta siihen niin kuin aletaan herätä muuallakin. Mä tutustuin Iijokisiin itse asiassa vähän mutkan kautta, kun oli vuotossoutuja, joissa olin lähes alusta asti mukana, niin kun siellä tarvittiin vähän talkoon voimaa ja talkoon henkeä, niin Iijokiset tuli sinne Vuotokselle soutamaan, eli vähän vaihdettiin sitten soutajia ja taas vuotosväkeä on soutanut täällä Iijoilla ja tämä on ollut hirveän toimivaa yhteistyötä ja näin on minusta luonnonsuojeluhenkiset ihmiset aina Suomessa tehneet, että on koottu voimaa sitten sellaisten asioiden taakse, mitä on haluttu edistää ja viedä eteenpäin. Ja toivon, että paitsi että tämä soututraditio, aivan loistava soututraditio jatkuu, kiitos kaikille, jotka on tässä olleet mukana ja tätä olleet järjestämässä, mutta myös, että se meidän yhteinen henki luonnon puolesta ja ympäristön puolesta säilyisi ja näin kesällä sitä osataan arvostaa, mutta ympäri vuoden on hyvä tehdä näiden asioiden eteen työtä. Mutta en sen enempää nyt rupea tässä politiikkaa puhumaan. Tiedän, että kaikki on vähän kesälomalla ja kesätunnelmissa ja hyvät hienot Kipinän kyläjuhlat edessä ja paljon parempaakin ohjelmaa kuin tämmöiset poliitikkojen tylsät puheet, mutta on kiva nähdä teitä kaikkia ja jos on jotakin mielessä, niin nykäskääpä hihasta ja oikein rattosaa iltaa kaikille täällä ja oikein mahdottoman hyvää kesää kaikille. Kiitoksia.